kaksi kauden parhaallaan tässä. Remes nousi kolmanneksi. No tuo hurja suoritus kyllä siinä hetken aikaa. Koko paino on toisen jalan ulkosyrjällä. Pyöritään rajusti ja tuota, ne voimat, jotka tuolta ringistä ulos yrittää vetää, niin on melkomoiset. Kyllä nämä yleisön lajit on kovia. Sitä ei ehkä aina kotikatsomaan ymmärrä, että minkälaisia voimia ja tehoja näissä vaaditaan ja minkälaista kropan kestävyyttä. Moukarikin on kova laji keholle. Selkävaivoja monella heittäjällä on. Se johtuu paljon tuosta yhteen suuntaan pyörimisestä ja moukarin pyörittelystä. Korjaa, jos olen väärässä, Jarkko, mutta nyt kun naisten pika-aito ja finaali alkaa, niin tässähän on se tilanne, että Hurske, Harala, Avikainen, kaikki tavoittelevat uransa ensimmäistä Suomen mestaruutta. Kyllä, ja Haralalla ei ole yhtään mitalia pohjalla vielä. Kyllä, 3x4. Noora Lotta Nesiri on viime vuosina hallinnut tätä lajia suvereenisti, viime kaudella 7x alle 13 sekunnin. Hän on nyt sivussa syistä, jotka tiedämme. Rata 1, Noora Kauranen. Sitten Janette Rinne, rata 2, ja tässä Lahden Ahkeran Viivi Avikainen. Ennätys tältä kesältä 13.32. Sitten Tampereen Pyrinnön Reetta Hurske, alkuerien nopein, 13.30. Kalajoen junkkarien Erika Nevanperä. Hänkin on tällä kaudella juossut selvästi alle 14 sekunnin, ennätys 13.70. Ja sitten Lotta Harala. Ennätys on kohentunut tänä kesänä 16 sadasosaa hakusessa. Ensimmäinen mitali ja varmasti saman tien Suomen mestaruus. Tässä Lappeenrannan urheilumiesten Jatta Julia Hanski, alle 14 sekunnin nainen hänkin. Ja uloimpana Tampereen Pyrinnön Jessi Landström. Lisätään vielä sen verran, että Viivi Avikaisellakaan ei ole yhtään mitalia vielä ja varmasti haluaa ja pienellään kultaisen. Harala ja Hurske, erinomaisia lähtiöitä, kovia tuolla alkupäässä. Avikainen tulee yleensä tämän lopun vahvasti. Hurske viime vuonna, Noora Lotta Nesirin takana SM2. Kolme suosikkia etukäteen ylitse muiden, 100 metriä. 10 aitaa. Rata 3 Lahden Ahkeran Viivi Avikainen. Hänen vierellään Tampereen Pyrinnön Reetta Hurske Pyrinnön punaisessa edustusasussa ja Lotta Harala ratalla 6. 3 Pyrinnön naista loppukilpailussa. Ensimmäisellä päästään matkaan. Hurske ja Harala aloittavat todella terävästi. Avikainen tällä hetkellä aavistuksen. Pyrinnön 2K perässä. Lotta Harala tulee Suomen mestaruuteen. Uran ensimmäinen mitali ja se on kultainen. Myötäistä on liikaa, mutta katsokaa tuota aikaa. Katsokaa tuuletusta. Lotta Harala Suomen mestari 13.14. Vähän väliä vaikka aavistuksen liikaa myötäistä. Se oli kova, terävä, loistava veto. Aika loparanee vielä 13.12. Lotta Harala ensimmäistä kertaa urallaan Suomen mestari. Loistava juoksu Lotalta niin alkupäässä kuin loppupäässä, mutta nyt oli loppupää todella vahvaa. Ja Lotta lähti tähän kauteen ja ennätys oli yli 13.40 ja nyt ensimmäinen mestaruus maistuu varmasti. Hurske oli vahva puoleen väliin saakka, mutta sitten juoksu lähtee pyörimään vähän takana eikä pärjää Haralle tuossa lopussa. Vielä kunniankierroksella olisi lähtenyt tuossa meidän kuvaajan juoksuttanut vähän herkkoa. Varmasti mä annan myös valmentaja Jussi Ihamäelle totta kai. Lotta Harala 13.12. Räväkkä startti Hurskelta kuten aina. Mutta hyvä startti myöskin Haralalle ja ehjää hyvää juoksemista. Todella hyvä rytmi tuossa väleissä ja vahva loppu. Haralla aikanaan, siitä on vierähtänyt jo 8 vuotta. Junnu M4 ikäluokassa alle 17-vuotiaana. Samaa ikäluokkaa kuin Nesiri ja kovia kamppailuita ihan sitä junnusta saakka. Ja se yleensä kyllä kehittää urheilijoita, kun junnusarjoissa jo on kovaa kilpailu. Siinä Erika Nevanperä, Kalajoen junkkarit. Hänellä suuria vaikeuksia, homma jää kesken. Harala 13.12. Reetta Hurske, Suomen mestaruus hopeaa, pyrintöön siis tupla. Kaksoisvoitto 13.23. Viivi Avikainen, Lahden Ahkera, Suomen mestaruus pronssia 13.34. Mutta tämä päivä, tämä ilta tässä lajissa kuuluu Lotta Haralalle.